Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Olen tuossa seurannut näiden amerikkalaisten kenraalien keskusteluja ja haastatteluja useimpienkin, jotka on käsitelleet tietysti tätä Ukrainan sotaa ja Venä suhdetta Venäjään. Tietysti siellä on puhuttu sitä pääasiasta eli suhteesta Kiinaan, mutta koska täällä Suomessa me ollaan vähän niin kuin Vie, sivussa siitä, että me ymmärtäisimme, miten vaarallinen tuo Kiina on. Todellisuudessa kaikki nämä muut uhat ovat niin kuin sanotaanko siinä mielessä pienempiä, ettei Venäjä esimerkiksi pyri maailmanvaltaan, mutta Kiina pyrkii. Venäjällä ei ole mitään resursseja oikeasti siirtyä jonkin maailmanvaltaan. Se voi pelotella ja painostaa Ukrainaa ja NATO-maita tai yleensä länttä. Ja se johtuu vain siitä, että länsi ei ole huolehtunut omasta maanpuolustuksestaan, vaan se kaikki on Yhdysvaltain varassa. Ja näin ollen Yhdysvaltain panos ja toiminta ratkaisee sitten lännen ja Naton kyvyn toimia. Ja sen takia on kiinnostanut kovasti nämä amerikkalaisten kenraalien ja vastaavien johtajien kommentit. Siellä on sellaisia, jotka on republikaanitaustaisia, ja myöskin sellaisia, jotka on tämän Joe Bidenin epädemokraattisen puolueen taustaisia kenraaleja. Tämä amerikkalaista niin sotilaskeskustelua ja kenraaleja, armeijan keskustelua, se poikkeaa hyvin paljon. Ehkä siinä oleellisesti, kun verrataan vaikka suomalaiseen keskusteluun, että amerikkalaiset tietävät, että jos niitä rahareikiä on todella paljon, ja Amerikassa on paljon ihmisiä, jotka ei missään tapauksessa haluaisi, että verorahoja käytetään kovin paljon armeijaan tai että niitä verorahoja käytetään sitten vielä lisää. Ja Amerikan armeija, kenraalit ja muut, ovat vastanneet siihen, että he pyrkivät olemaan hyvin avoimia ja rehellisiä siinä asiassa, että he tuovat esille puutteet. He hyvin nopeasti tuovat esille puutteen myöskin tietysti johtuen tästä republikaan generaalia, taustasten generaalien ja vallan välisestä taistelusta. Mutta siinä on se hyvä puoli, että aidosti kongressissa, senaatissa, joissa siis myöskin on näitä entisiä eläkkeellä olevia kenraaleja, niin joka tapauksessa niin siellä on ihan asiallista tietoa niistä puutteista, mitä Yhdysvaltain armeijalla on ja myöskin vahvuuksista. Näin ollen ei ole joku avoin e, tuota, piikki, jonne armeijan menoja laitettaisiin, vaan ne on tietyllä lailla aikamoisen harkinnan alla. Ja heti jos on selviä puutteita armeijassa, niin se on yleensä sitten saatu korjattua, koska Yhdysvaltain armeijalla on niin moninaiset tehtävät ja se kuitenkin pitää yllä tätä, että sanotaan tätä Yhdysvaltain voimaa ja voimatasapainoa maailmassa. Näin on ainakin ajatellut. Nyt nämä amerikkalaiset kenraalit myöntävät sen, että voimatasopaino on tyynellä merellä. Se on ainakin toistaiseksi menetetty. Monet kenraalit odottavat sitä, että jos valta vaihtuu, niin että nämä republikaanit sitten joko jo sitten siellä kongressin toimenpiteen muuten saisivat armeijalle lisää määrärahoja, että esimerkiksi laivastoa ruvettaisiin kehittämään ja viimeistään, jos presidentti vaihtuu. Tämä on sen takia välttämätöntä, että Yhdysvallat katsoo olevansa tyynellä merellä selvästi jäljessä Kiinan vallasta ja Kiinan vaikutusvalta kasvaa koko ajan. Nämä kenraalit tuo esille sen, että Pohjois-Korea ja koko tämä sanotaanko Yhdysvaltain vastustajat, he ovat aktivoituneet. He eivät tietysti voi mainita sitä, mikä se syy on, mutta se on tietysti Joe Bidenin heikkous yleensä yhtään missään. Ja jos joku sanoo, että se hallinto kuitenkin pelaa hienosti, niin kun se hallintohan yrittää vain peitellä tämän Joe Bidenin töppäyksiä ja omia töppäyksiänsä. Eli jos tämä hallinto pelaisi niin hienosti, kun jotkut Suomessa halusivat sen ymmärtää, jotka ovat tietysti tuntevat tällaista, tai sanotaan yleen ja muun tiedotusvälineiden kautta, tuntevat selvästi sellaista ajatusmaailmaa, ja jossa nähdään, että tämä epädemokraattisen puolueen toiminta täytyy olla hyvää, kun kerran sillä on mediakin hallussaan. Mutta totuushan ei näin ole. Yhdysvalloissa on tehty vakavia virheitä sisäpoliittisesti ja myöskin ulkopoliittisesti. Mutta nämä kenraalit, he ovat tietyllä lailla itsenäisiä, koska ovat yleensä hyvin isänmaallisia ja he näkevät Amerikan tehtävän laajempana ja heillä on ollut hyvin vaikea aikaa nyt tämän Joe Bidenin hallinnon aikana, kun hän Joe Bidenin tahdo saada minkäänlaista yhteyttä he ovat sitten tämän puolustusministerin kanssa, ja joka on kenraali myöskin. Mutta nyt sitten, jos mennään tähän Ukrainan tilanteeseen, näitä raportteja voisin teille antaa hyvin monen tunnin esitelmät, mitä nämä kenraalit, kun niitä kokoaa. Mä olen nyt kuunnellut niitä monta, monta tuntia. Ja koska kuitenkin tunnen tuon sanavaraston englanniksi, mitä he käyttävät, pienet vihjeetkin, osaan ymmärtää, kun siellä on väitellyt että tohtoriksi, niin mä niin kuin hallitsen kuitenkin tämmöisiä vivahteita ja mulla oli siellä paljon armeja ystäviä ja niin poispäin, että, että vain se, että mulla on armeija tausta, kadetti jonkin aikaa, niin, niin, sitä on sitten tässä, näissä omissa suhteissa tullut kartutettua ja ymmärrettyä ehkä vähän enemmänkin näitä asioita, kuin kuunnellut oikeita asiantuntijoita. No nyt sitten nämä kenraalit antaa tällaisen vihjeen, että heillä on koko ajan, kun on puhuttu siitä, että onko kuuma linja sinne Kremliin ja Venäjälle. Ja toimittajat on kysyneet, että tarkoittaa siis Putinille ja hänen välittömälle alaisilleen. Nämä kenraalit puhuu, että he eivät voi kertoa yksityiskohtia mutta he käyvät jatkuvaa keskustelua ja vuoropuhelua joidenkin siis Venäjän hallinnossa olevien henkilöiden kanssa. On, todennäköisesti ovat ehkä kenraaleja. Mieleeni tulisi, että tämä katsoo tätä käytöstä, mikä oli tämän Venäjän armeijan komentajan, niin hän on yksi mahdollinen, jonka kanssa amerikkalaiset neuvottelevat. Ja ideana on se, että Amerikka yrittää näille, joiden kanssa he neuvottelevat, siis nyt minä vaan spekuloin, että joidenkin tärkeiden kanssa, kun nämä kenraalit sanoo, että tärkeiden henkilöiden kanssa ja hallinnon hyvin tärkeiden virkamisten kanssa tai johtajien kanssa, eivät he tietysti, he sanovatkin, että he voi nimiä, eivätkä sitä tapaa paljastaa mutta että he pyrkivät nyt koko ajan viestittämään siihen, kun Joe Biden tietysti viestittää päinvastaista, niin heidän on pakko viestittää näille Venäjän armeijan tai hallinnon tärkeille henkilöille, että Yhdysvallat on niin tosissa. He puhuvat tietysti aina liittolaisista, mutta käytännössään se on Yhdysvallat. Eli jos Venäjä käyttää ydinaseita, niin he yrittävät vakuuttaa, että Yhdysvallat vastaa hyvin voimakkaasti tällaiseen tapahtumaan. Se on tietysti ihan ymmärrettävää, ja se on jo niin kuin sanotaan kasvojen säilyttämisen kannalta välttämätöntä. Mutta he siis vihjaavat siihen, että <coughs> tämä on todellinen tilanne, että Venäjällä on siis todella suunnitelmissa taktisten ydinaseiden käyttö. Samoin sieltä tulee rivien välistä, että niin tämä Ukrainan tiedustelukin epäilee, että Venäjä aikoo tehdä tällaisia iskuja, energiakohteisia ja niin poispäin. Että he ovat harjoitelleet näiden, energia, näiden erikoisjoukkojen käyttöä. Ja samalla tulee se huoli näille amerikkalaisille, että he ovat niin kuin todellisuudessa, vaikka he muuta sanoisivatkin, niin he sanovat, että nämä ukrainalaiset, niiden taistelukyky on ihan eri luokkaa kuin lännessä muualla, siis NATO-maissa ei ole mitään sellaista verrattavissakaan, mihin Ukraina pystyy. Eli se on sanoen, kun se on vapautunut tästä, venäläisten, kun nämä upseerit on koulutettu, Pääsääntöisesti Venäjällä hyvin korkeassakin sotilaskoulutuksissa. Niin he tuntevat venäläisten taktiikan, niin he ovat nyt päässeet siihen luovaan vaiheeseen. Ja myöskin koko se Ukrainan armeija toimii erittäin tehokkaasti. Eli ottaa huomioon ne aseet, jotka nyt eivät ole muutamia aseita lukuun ottamatta, ollenkaan semmoista, millä Yhdysvallat lähti sotimaan niin siihen nähden heidän niin kuin tämä sotilaallinen suorituskyky on ihan huippuluokkaa ja motivaatio. Ja sen takia he uskovat siihen, että Ukraina tulee etenemään ainakin jonkin verran tässä ennen talvea. Ja se kysymys sitten siitä, että tapahtuuko kuinka ratkaisevaa, se riippuu juuri tällaisten huoltoteiden, mahdollisten saarrosten, niin kuin tämä Kerson, jota myöskin puhutaan hersovin, niin siellähän on mahdollisuus synnyttää nyt, jakaa nämä venäläiset joukot kahtia, ja tavallaan ne niin kuin ikään kuin piirittää, eristää ja pakottaa ne jopa antautumaan joka tapauksessa. Niiden pakeneminen vaatii sen ison joen ylittämistä, ja sekään ei ole helppoa. He ovat tavallaan sitten hyviä maalitauluja Ukrainan tykistölle ja näille eri asejärjestelmille. Ja Ukraina myöskin ilmavoimat, joka on ollut aika mitätön tähän mennessä, niin se on kuitenkin pystynyt tekemään aika tehokasta työtä, yllättävän tehokasta työtä, kun ottaa huomioon, että nämä koneethan on hyvin vanhanaikaisia, mutta se johtuu ilmeisesti siitä, että Venäjän joukoissa on ilmeisesti ihan oikeasti jonkinlainen paniikki ja pakokauhu. Ja sen, sitä kuvaa tämän ja johtaja, joka on hyvin avoimesti arvostellut tämän Lyman esimerkiksi kaupungin menettämistä. Niin hän sanoi, että nyt ottaa Lyman, mitä ne ottaa huomenna. Ja hän arvostelee tätä Venäjän näitä sotilasjohtajia, ja kenttä, näitä kenraaleja, että se toiminta ei ole ollenkaan sellaista kun se pitäisi olla. Ja koko armeijan toimintaa, se on aika paljon, että hän menee tämmöistä. Hän aikaisemmin on arvostellut, nyt hän on arvostellut. Mutta jos ajatellaan tätä tilannetta, niin nythän me ei tiedetä, minkälainen tämä talvi tulee olemaan. Nyt 2021 talvo oli hyvin lieto li sillä tavalla, ei kovin kylmä. Ja se auttosi, auttaisi siihen, että Saksassa ja muualla, jossa tätä on tämä nyt energiaongelma, saantiongelma, niin jos sitä energiaa ei niin paljon tarvita esimerkiksi lämmittämiseen, kun se on tämä kaasua, niin paljon tarvitaan, niin se helpottaa sitä tilannetta ja vaikeuttaa sitten näitä Putinin painostustoimia. Ja lisäksi se sää vaikuttaa aika paljon siihen, koska on laskettu, että nyt kun talvi tulee, niin nämä panssarivaunut ei pysty siellä liejussa. Ne on semmoista maatyyppiä oikein toimimaan, jotenka sitten se Ukrainan nämä vastahyökkäykset, ne ikään kuin tyrehtyy. Vasto on niin vaikeata myöskin ukrainalaisille. Mutta se riippuu kaikki säästä. Se on selvää, että ainakin Alkukeväästä siellä varmasti tulee olemaan taas vaikeampi näille panssarivaunille liikkua. Mutta nämä kenraalit sanoo, että nyt tilannehan on se, että näitä high Mars, Mars jota sanotaan pitkän kantaman näitä raketin heittimiä, Siellä on muitakin vähän järjestelmiä, joista olemme kuulleet. Mutta se oleellinen asia on se, että niitä tulee hyvin erilaisilla varustuksilla ja Ukrainalle ei ole annettu vielä sellaisia ammuksia eikä varusteita, jotka sitten olisi todella pitkän kantaman aseita. Ja jos niitä tulee jossakin vaiheessa, niin sehän mahdollistaa, että Ukraina pystyy iskemään hyvin laajalle, muun muassa Krimiin ja joka puolelle, jos kantamat kasvavat oleellisesti. Ja silloin myöskin näiden Huoltoreittien tuhoaminen, komentopaikkojen tulee entistä tehokkaammaksi. Mutta Yhdysvallat ei toistaiseksi ole antanut näitä oikein pitkän kantaman tuota, ojuksia ja tämmöisiä, joita, joita sillä kuitenkin on. Eli siinä Yhdysvallat niin etenee tietynlaisen harkinnan mukaan. siis Ongelmanhan on se, että Joe Biden ei ole yhtä. Nämä kenraalit, jos edes päättää, niin Ukraina olisi voittanut sen sodan tosiaan siinä heti, heti, aluksi, koska se tilanne olisi ollut se, että nämä kenraalit olisi hoitanut semmoisen kaluston, että homma hoituu. Eivät olisi amerikkalaisia sotilaita, mutta kouluttajat. He olisivat kouluttaneet ne aseet ja antaneet sellaiset aseet, mutta sille nyt ei toistaiseksi voi mitään tälle tosiasialle. Mutta se, että kuinka pitkälle Ukraina pystyy se yrittää käyttää nyt tätä momentumia hyväksi, ja aika näyttää, kuinka pitkälle sitten se pystyy etenemään ennen kuin alkaa nämä vaikeammat kelit ja talvi. Ja Venäjä tietysti yrittää suella tai pysäyttää tämän hyökkäyksen ja saada nämä pysymään nämä alueet mahdollisimman pitkälle, mitkä se nyt on vallannut. Ja siis se on 7 prosenttia, kun Ukraina on vallannut lisää. Eli puhutaan 13 prosentista, joka Venäjällä enää Ukrainan aluetta on, plus sitten tietysti Krimi. Joka tapauksessa niin se Venäjän suunnitelma varmaan on sitten, että keväällä he aloittaisivat sitten hyökkäyksen. Siihen se liikekannelpano osittainen perustuu ja Putinhan tarkenti siihen, että siihen saadaan että siitä on niin ainakin jonkun verran vaikeampi luistaa opinnoilla ja tämmöisellä. Mutta Yhdysvaltain lähteiden mukaan ja näiden, jotka on sieltä tuota Venäjältä painutkin näitä ase, asevelvollisuuteen kutsuja ja noin, niin semmoinen huhu Venäjällä on, että tässä ei ole kysymys jostakin kolmesta sadasta tuhannesta, vaan pitemmän päälle kysymys on yrityksestä saada miljoona sotilasta, koska Putinilla nyt on tämmöinen ajatus, että jos hän saa asteittaa miljoona, niin jos tästä tulee pitkä sota, niin sitten jossain vaiheessa hän saa, saisi tuommoisen suuren ylivoiman. Nyt monesti tässä on niin kuin Suomessakaan ei ole tätä asiaa kunnolla ehkä puhuttu, ei näiden asiantuntijoiden toimesta. Eli nyt tässä on tullut ehkä väärä kuva Venäjän joukkojen määrästä ja laadusta ja aseistuksesta. Siis Venäjä on lähettänyt Ukrainaan siis noin 200 000 sotilasta sinne alun perin ja sitä kalustoa ja muuta. Mutta nyt jos se suhtaudutaan, suhteudutetaan pinta-alaan, Eli nyt tämä Venäjän julistama alue olisi yksi kolmasosa Suomesta, eli se 13 prosenttia Ukrainan pinta-alasta. Niin me ymmärrämme, että on niin isoista alueista kysymys, että 200 000 sotilasta on täysin riittämätön määrä, jos lähtee niin kuin hyökkäämään useasta suunnasta ja jos pitää pitää hallussaan sekä Itä-Ukraina että Etelä-Ukraina. Pitää muistaa, että Ukraina kouluttaa koko ajan lisää sotilaita, niin naisia kuin miehiäkin. Ja siellä on valtava tämmöinen isänmaallisuus, innostus. Venäläisillä joukoilla ei ole kauheasti innostusta, kun niistä monet jo ovat antautuneet. Niin kuin Ukrainahan pyrkii siihen, että venäläiset joukot antautuisivat ja heille järjestetään asialliset oltavat. Ja sitten he vapautuvat, kun tämä sota on ohi, se tavallaan heille luvataankin. Ja näin ollen se on myöskin sinne tehonneet. Mutta siis Putinin varsinainen suunnitelma on, että tämä sota jatkuisi ja ennen kaikkea talvella, kun alkaisi Euroopassa syntyä tyytymättömyyttä kun, ja erilaisia kriisejä. Putinille kaikki kriisit on tervetulleita, niin kuin myöskin Kiinalle. Kiinahan siellä varsinainen takapiru siinä merkityksessä on, että Kiina johtaa tätä toista maailmanjärjestystä, joka on taloudellinen, mutta myöskin yhä enemmän jatkossa sotilaallinen. Näin ollen tässä Putinilla on toisaalta kyse siitä, että hän katsoo tätä pitkän tähtäyksen silloin kun näitä joukkoja vaan yleensä saadaan koulutettua, se vie tosiaan aikaa, että vasta keväällä ensi kesänä voisi kuvitella, että olisi niin pätevästi koulutettuja joukkoja lyödä sinne rintamalle. Ja nyt vaan pelataan aikaa. Ja samoin se aseteollisuus, sen ongelmanahan on se, että läntisiä komponentteja on vaikea saada, mutta Kiinalta on saatu korvaavia, niin ihan yhtä hyviä ole välttämättä, mutta kuitenkin. Niin Putin pyrkii tietysti jonkinlaiseen massatuotantoon jatkossa niin, että saadaan korvaavaa kalustoa, jota siis ei ollenkaan ole saatu tarpeeksi. Tuhot ja menetykset ovat olleet niin suuria. Ja nyt tässä on sitten näiden kenraalien mukaan se, että he pyrkivät saamaan sen tilanteen, että Putin ja tämä hallinto ei käyttäisi näitä taktisia ydinaseita. Eli kysymys on siitä, että ja hän ei voi luosta luvata, että he käyttävät strategisia ylinaseita. Ja se on erittäin vaikea Yhdysvaltaa ruveta semmoiseen sodan käyntiin. Vaan he uhkaavat tämmöisillä tavanomaisilla aseilla ja laajamittaisilla iskuilla. He eivät voi tietysti uhkaa, uhata varsinaista Venäjän mitä sanotaan näitä vanhoja rajalinjojen alueita, koska silloinhan he olisivat sodassa suoraan Venäjän kanssa, ja sitten seurauksena olisi se, että Venäjähän sitten vastaisi näillä ydinaseilla, ja siinä sitten se ydinsotakin olisi syntymässä. Mutta he pyrkivät tämmöistä keskusteluyhteyttä näihin heidän kontaktipersooniinsa ja henkilöihin, ja siinä on kai se idea, että ne nämä, kenen kanssa Yhdysvallat nyt siellä kommunikoikin, tietää sen, että Yhdysvallat on päättäväinen ja sillä pyritetään niin tekemään se, että ö, tämä lähipiiri ei tuki, tai nämä, mitkä nyt on ne henkilökontaktit, niin että ne ei tuki sitten Putinia, jos Putin lähtee. pyrkimään myös ydinsotaan. Mutta se ei ole niin kuin yksinkertaista, että nämä kenraalitkin antavat ymmärtää, että tämmöinen prosessi on menossa ja he kertovat ja uhkaavat omilla toimenpiteillään sitten Venäjää. Mutta lopulta tilannehan on se, että Putinilla on oma sisäpiiri ja hän saattaa sitten tehdä jotakin semmoista kuin vaikka taktisen ydiniskun johonkin kohteeseen mutta se arvio on se, että hän ei tee sitä vielä. Eli nämä, vaikka Venäjä on kokenut voimakkaita tappioita ja monet jopa kenraalit ja nämä jyrkemmän linjan ihmiset Venäjälläkin sanovat, että nyt olisi jo aika käyttää ydinaseita, taktisia ydinaseita sinne tosiaan tietysti niihin siviilikohteisiin siellä Ukrainassa, niin että saadaan se Ukrainan tavallaan tämmöinen tulitauko. Se on mielenkiintoista, että se Venäjän tunnelmaa kuvaa se, että tämä Elon Musk, joka esitti sen neljän kohdan rauhansuunnitelman, niin Ukraina tietysti sen tyrmäsi, koska Ukrainalla on nyt menossa tämmöinen etenemisvaihe. Jos se nyt pysäyttää, niin he tietävät, että niiden alueiden, jos tulee tämmöinen rauha, tuota, välirauha, niin saavuttaminen on todella vaikeaa sen jälkeen, jos venäläisiä reservia oikeasti, ja kyllä niitä varmasti tulee, ainakin pitemmän päälle, niin nyt kannattaa takoa, kun rauta on vielä kuumaa, niin sen takia Ukraina ei missään tapauksessa nyt halua mihinkään sellaisiin rauhanneuvotteluihin. Ja Zelenskiahan on jo sanonut, että Putinin kanssa pitää vaihtaa presidentti ennen kuin he rauhanneuvotteluja rupeavat käymään. Mutta joka tapauksessa, jos mä ymmärrän näiden kenraalien puheista, niin kyllä semmoisia rauhantunnusteluja on koko ajan tehty. Eli Yhdysvallat pyrkii näihin, jotka heillä nyt sitten on siellä Venäjän hallinnossa jonkinlaisia keskustelukumppaneja ja yhteistyökumppaneja tai jotakin sellaista, niin hahmottamaan jonkinlaista rauhan mahdollisuutta. Ja siellä Venäjän Kremlin tiedottaja ja muut otti tämän Elon Muskin ehdotuksen tuota, iloiten vastaan. Eli Venäjälle olisi nyt kaikkein parasta jonkinlainen tulitauko. Ja missään tapauksessa ennen kuin nämä ukrainalaiset joukot ihan oikeasti olisi lyömässä venäläisiä joukkoja pääsemässä vielä paljon pidemmälle, niin tuskin Venäjän kannattaa eikä Putinkaan näitä ydinaseita käyttää. Et se varmaan, se on, ne on arsenaalissa, käyttöarsenaalissa ja ne on toimintavalmiina varmasti. Ja, ja se suunnitelma on siellä valmiina, kunnes käsky käy ja se on varmasti jo valmisteltu, ei siinä mitään tämmöisten taktisten ydinaseiden käytössä, niin ei se nyt varmastikaan ole tehty niin, että siinä kestää ikuisuuden ennen kuin se käsky saadaan läpi, vaan siellä on varmaan suorat komentosuhteet silloin, jos tämmöiseen päädytään. Mutta yleisesti ottaa vaikuttaa siltä, että oletetaan, että ei vielä. Mutta se, että aika näyttää, miten Putin joutuu sitten koville, ja kyllähän nämä amerikkalaiset kenraalit sen sanoo, että kun todella he kyllä he tietää, että jos Ukrainalaisilla on niitä aseita annettu ja vieläkin annettaisiin, niin silloin Putinin venäläiset joukot kyllä lyötäisiin siellä oikein perusteellisesti, jos siis oikein paljon annettaisiin aseita. Mutta siinä on juuri tämä, että kun ne keskustelevat sinne Venäjälle päin, niin he ilmeisesti juuri laskevat siihen, että tämä neuvotteluyhteys perustuu juuri siihen, että ikään kuin kiristetään, että ei vielä anneta Ukrainalle. Ja jos te sitten ryhdytte vaikka taktisten ydinaseen, niin sitten annetaan koko kalusto ja sitten te olette liemessä. Ilmeisesti tämä on se yksi kiristyskeinoista. Mutta tämä tilanne ei ole mikään helppo. Sen näistä kenraalien lausunnoista saa hyvinkin selville. Ja, ja semmoista keskusteluyhteyttä kuitenkin jollakin tavoin siellä keskeisiin venäläisen vaikuttajiin, ilmeisesti ei Putinin vaan muihin tavoihin, pyritään sitten vaikuttamaan. Ja se kysymys on tietysti sitten kaikin puolin hyvinkin vakava. Ja todellakin niin nämä kenraalit pitää sitä täysin mahdollisena että jo talven aikana Putin erilaisia, jos, jos ei keinot riitä, niin siis tämmöiset, että jo luonnostaan syntyy hämminkiä ja levottomuuksia ja mielenosoituksia lännessä, kun talous sakkaa ja energiaa oli liian vähän, niin sitä täydentämään Putinilla on ilmeisesti suunnitelmia. Ja se on siis vuotanut amerikkalaisille ja myöskin Ukrainan tiedusteluun sitä kautta saanut tietoa, että Venäjällä on jo valmiit suunnitelmat, niin ainakin ymmärtäisi rivien välistä, niin tämmöisten asteittain iskujen tekemiseen, jotka voidaan siis naamioida onnettomuutena. Tämä on aika mielenkiintoista, että eläkään ei ole varmuudella voitu vahvistaa, että Venäjä on iskenneen kaasuputkiin. Mutta se on erittäin helppo tietysti järjestää. Ja Venäjällä on erittäin tehokkaita näitä pienoissukellusveneitä ja on harjoitelleet niiden, niiden käyttöä juuri tällaisissa aikaiskaiskuissa. On ollut vähän pitkä päivä ja ja monenlaista mielenkiintoista tapahtuu. Ja se on varsinkin, kun mä kuunnen oikein mielenkiinnolla näitä amerikkalaisia kenellä. Se on aivan eri juttu kuin suomalaisia sotilasasiantuntijoita. Koska siis amerikkalaiset toisaalta, niin he tietävät, että heidän pitää aika reellisesti käsitellä asioita. Siis semmoinen niin kuin huiputtaminen ei onnistu, koska Venäjäkin tiedustelee ja näkee tätä tilannetta. Ja ja muutenkin se on sitten edessä, jos vääristelee asioita. Suomessa on kehitetty tämmöinen taktiikka, Sehän, se on nyt tullut näistä lehtihaastatteluistakin. Eli tärkein asia näiden asiantuntijoiden tehtävänä on tyynytellä kansaa ja antaa käsitys, että kaikki on upeasti kunnossa ja eikä mitään hätää ole. Ja tämä on tietysti semmoinen oma linjansa. Mutta se voi johtaa ja johtaakin siihen, että aseistusta ei tule ollenkaan niin paljon kuin tarvittaisiin henkilökuntaan, rekrytointi ja kaikki. Sitä tehdään nyt. Ensi vuonna oliko se nyt miljardi lisärahaa puolustusvoimille annetaan. Tänä vuonna 300, oliko se 636 miljoonaa tai jotain sellaista. Mutta se on aivan selvää, että jos oltaisiin realistisia, niin en, tälle vuodelle pitäisi olla 2-3 miljardia ainakin, koska se vie aikansa kouluttaa joukkoja. Ja ensi vuodelle se miljardi lisäraha ei sen minkään riitä. Kyllä sen nämä kenraalitkin tietävät. Ee, eli tarvittaisiin varmaan ainakin viisinkertainen 5 viisi miljardia. Ee, tuota, tietysti näiden asejärjestelmien hankinta, niin puhutaan aivan vielä toisilla, toisenlaista, jos puhutaan semmoisesta, että ihan oikeasti saataisiin tämmöistä ilmapuolustussuojaa ja muuta. Sitä on turha keskustella siis. Ja jos te ajattelette, että kertausharjoitusjoukkoja tänä vuonna, kun on lisättynä, niin korkeintaan se tulee olemaan ehkä semmoinen 30 000 miestä ja naista ja ensi vuonna samaan. Mutta nämä kertausherjoituksethan ei ole mitään kuukausien tapahtumia, vaan niitä yritetään tehdä sillä tavalla taitavasti, että kerrataan nimenomaan näitä vasta armeista päässä, siis tämmöisiä, jotka on hyvää kuntosia ja nuoria innokkaita sotilaita niin, että pidetään tämä tämmöinen jonkinlainen hätäkenttävara. Eli jos tarvitaan, niin saataisiin kuitenkin jonkun verran koulutettuja joukkoja, niin ettei me nyt jäätäisi ihan tämmöisten rajavartioiden ja varusmiesten varaa, joka on, joka ei kuulu sitten myöskään minkään sotilastoptriiniin. Eli siinä mielessä tässä mennään eteenpäin, että kertausharjoituksia on selvästi lisätty, ja rekrytointikin on käynnissä ja näin, mutta eihän sitä nyt ihan hetkessä voi siis, nämä kouluttajatkin pitää kouluttaa, jos alkaa tuota, koulutetaan paljon enemmän. Ja on aivan kaksi eri asiaa käydä vaikka viikon, kahden kertauserotuksessa, kun ruvetaan käymään pitempiaikaisia kokonaisten tuota, sitten armeijan kokonaisuuksien kouluttamista. Se kyllä näkyisi ja se vaatisi ihan harjoitusalueet. Silloin meidän harjoitusalueet olisi täynnä joukkoja. Sellaiseen ei ainakaan toistaiseksi näytä olevan suunnitelmiakaan eikä resursseja. Mutta hyvä näin edes, että on, jos ajatellaan, että 30 000 koulutettaisiin, siis ne ei ole eri, henkilöitä, vaan nimenomaan siinä on paljon samoja henkilöitä, ja joita sitten koulutetaan useammassa kertausherjoituksessa vuoden aikana, niin siinä menisi kymmenen vuotta, ennen kuin olisi 300 000 koulutettu. Mutta siihen ei varmasti pyritäkään, vaan pyritetään, jota, josta mekin on puhunut, että, että edes jonkinlainen joukko. Ja se kysymys on sitten, että miten se sitten saadaan pelaamaan yhteen, jos on todellinen sota tulee, ja, tai tämmöinen. Ja sitten puhutaan näistä torjuntakyvystä, näin se on pakko tietysti puhua, mutta jokainen ymmärtää, että ei, ei sieltä nyt voida irrottaa ja saada sellaista järjestelyä todellakaan, on no, nyt niin kuin huolestuneet, kun minäkin olen tästä puhunut, kun se nyt on se sana sitten kiertänyt näissä upseeripiireissä, koska osakinhan minut tuntee ja mä oon soitettu ja pyydetty vähän luennoimaankin joinkin paikkoihin koska kyllähän aktiivi-upseerit aktiivi upseerit tietää nämä, sanotaanko haasteet, mitkä meillä on. Ja tietävät, että me tarvittaisiin huomattavasti enemmän rahaa, voimavaroja. Eli kaikki se, mitä mä oon sanonut, niin, niin kyllähän se näin on. Että se, semmoinen suunnitelma olisi sellainen, joka toimisi. Mutta että saataisiin tätä kenttäarmeijaa. Eli, eli että pidettäisiin niin kuin pitempiaikaisia, koska siinä pitää harjoitella juuri se, että mitä tehdään työpaikoilla, jos väki on sodassa, niin kuka tekee ne hommat ja miten saadaan kaikki pyörimään. Sekin on oma juttu. Jos ajatellaan pitkäaikaista sotaa, niin kuin siellä Ukrainassa, niin, niin se tämmöisetkin on varten ja tärkeitä ottaa huomioon. Mutta sitten jos puhutaan tämmöisten erikoisjoukkojen torjunnasta, niin se me ymmärrämme suuruusruokalta puhutaan jostain ihan mahdottomasta. Vaikka tuota, Yhdysvalloissa se on valtava organisaatio, joka sisäisestä turvallisuudesta huolehtii, ja siitä huolimatta aina silloin tällöin tapahtuu sellaisia, jotka, jotka se sisäinen turvallisuus epäonnistuu. E niin, ja Israelissa siis se on ihan valtava määrä määrärahoja, joukkoja, ihmisiä. Joka kaupassa on suurin piirtein joku turvallisuusmies, jolla on aseet ja jotka ovat saaneet koulutuksen ja siltikin aina silloin tällöin joku terroriteko tapahtuu. Ja jos puhutaan valtioterrorismista, se ei enää mene samassa kategoriassa kuin tavallinen terrorismi, koska valtion terrorismiin on paljon laajemmat voimavarat ja ja siellä on siis ammatti, kun terroristit voi olla tämmöisiä soluja ja muita, jotka on vähän itse itseänsä kouluttanut. Mutta valtioterroristit ja erikoisjoukot, ne ovat koulutettu mahdollisimman pitkälle tekemään tämmöisiä, sanotaanko, sotilasoperaatioita. Niin niiden torjuminen ei ole mitään yksinkertaista. Ja se on ihan tosissaan niin kuin myönnettävä. Ja sen takia meidän pitäisi suhtautua kuitenkin rehellisen vakavasti näihin asioihin. Ja loppujen lopuksi yksi tärkein asia olisi se, että jokainen siellä omalla paikkakunnallaan, siis tämän, sitä yritetään nyt välttää tämmöistä yleistä hysteriaa, mutta tähän liittyy juuri se, että jos näitä yritetään peitellä tosiasioihin, niin silloin ei hallitus koe, että se on välttämättä satsattava armeijan näihin tiettyihin asioihin ja erityisen haluttomia ollaan todellisuudessa järjestämään näitä haavoittujen kohteiden suojelimista koska infrastruktuurin, koska sitä itse asiassa on niin paljon, että tuolla Itämeren kaapeli on aika pitkä ja siitä voi iskeä pienillä sukellusveneillä, siellä voi olla jo panokset valmiina, on mahdollisuuksia niin paljon, niin sitä sitä yritetään sitten antaa semmoinen rauhoittava olo. Mutta kyllä se on tärkeää, että paikalliset asukkaat, missä olettekin, niin seuraatte sitä tapahtumia, liikennettä ja mitä tapahtuu. Että tosiaan jotenkin voitaisiin sitten ennakoida. Mutta elämä on sellaista, että ennakoiminen on hyvin rajallista ja pitäisi varautua aina pahimpaan ja toivoa parasta. Ja se on ilman muuta selvää, että meidän puolustusvoimat haluaa ja pyrkii tekemään kaikkensa tämän maan suojelemiseksi. Kysymys on vaan sen, että aikanaan niitä määrärahoja on niin niukasti tullut puolustusvoimille, että ei nyt hetkessä pystytä tämmöisilläkään korotuksilla paikkaamaan ja muuttamaan koko tätä kalustoa. Siis meillä on nyt tullut ihan hyviä aseita. Mutta kysymys on niiden määrästä ja koko tästä kokonaisuudesta. Sitä on vaikea niin hetkessä muuttaa. Ja se, että jos me oikeasti joudumme tämmöisten iskujen kohteeksi tai jopa sotaan, niin kyllähän se hyvin hankala ja pitkä ja raskas prosessi tulee olemaan koko kansalle. Ja sen takia meidän kannattaisi huolehtia siitä, ja sitähän tällä lehtikirjoituksilla yritetään auttaa, edesauttaa, että tulee sellainen käsitys, että me olemme hyvin varautuneet eri asioihin, mutta kyllä Venäjän tiedustelu tietää niin meidän vahvuudet kuin heikkoutemmekin. Ja yleensä semmoinen rehellisyys loppujen lopuksi, se sitten oikeastaan on paras linja. Jos kansa tietää, niin sen, että mihinkä ja poliitikot, missä niitä heikkouksia on, ei se nyt ole mikään, ainakin pitäisi puhua niin kuin mark euromääristä ja yrittää parastaan. Siis ei, ei me mitenkään tässä pystytä polkasemaan tämmöistä täydellistä turvajärjestelmää, mutta se on jo hyvä, että yritetään parhaamme. Ja siihen pitäisi siihen talkoisiin tulla sitten valtiovalta, joka antaisi vielä enemmän näitä resursseja. Ja sitten myöskin ihmiset, he innostuisivat siitä, että he saisivat koulutusta. Vapaaehtoinen maanpuolustus, koulutus ja siihen osallistuminen on aika tärkeä asia, koska silloin tavallaan sitten ei tarvitse pelkästään kertausherjoituksen, vaan Näissä voi sitten vähän niin kuin vapaammin tutustua tähän maanpuolustukseen ja erilaisia hyviä kurssejakin järjestetään. Ja tämmöinen kokonaisuus se on, ja mä ymmärrän, että meitä yritetään tyynnyttää ja antaa sellainen käsitys, niin kuin tämä hallituskin ja kaikki ja nämä virkamiehet ja koko tämän järjestelmän ideana on se, että kansa sai sen luottamuksen, että kaikkeen on varauduttu. Mutta todellisuudessa jokainen ymmärtää, että kaikkeen ei voi varautua ja eikä tässä nyt ole tehty mitään ihmeellistä. Tämä on ihan normaalia toimintaa. Kertausharjoituksia on lisätty, kalustohankintoja on tehty, mutta jos ajateltaisiin sitä pahinta skenaarioita, niin siinä ne kalustohankinnat pitäisi olla ihan toista luokkaa. Näitä joukkoja pitäisi kouluttaa pidempiaikaisesti. Se on tietysti mielenkiintoinen, että koulutetaan vaikka vuoden aikana, pidetään vaikka jollekin tämmöiselle hyvin tärkeille avain sotilaslenkilöille vaikka kolmekin kertausharjoitusta. Lyhempänä se on se vanha kysymys, että jos urheilee, niin on kumpi on parempi tämmöiselle kovalle urheilijalle, vaikka kilpajuoksijalle, että vetää päivässä 20 kilometrin lenkin yhden vai kaksi kertaa päivässä, siis aamu- ja iltapäivällä esimerkiksi 10 kilometriä, niin kumpi on kunnon kannalta paras? Tämä on semmoinen mielenkiintoinen asia, koska nyt yleensä sopeutuminen maastoon, sotilasolosuhteisiin, kaluston käyttöön, Kyse aivoille ilmeisesti olisi parempi, että se olisi yhtäjaksoista, riittävän pitkäkestoista. Mutta käytännössä siis, oli henkilöstö työelämässä, opiskelemassa, niin se on tietysti hankala ottaa pitkäksi aikaa. Eli se on niin käytännön kannalta helpompaa. Ja kyllähän se, että kaikki harjoitus on hyväksi, se on pohjalainen sanonta, että kaikki kaikki tuota, harjoitus tekee hyvää ja mestarin. Ja sitten on semmoinenkin sanonta, että kaikki, kaikki, vaatii harjoitusta, vaikkei muuta tekisi kuin itseänsä kynsis. Niin kyllä se on sellainen asia, että se, on, se vaatii kouluttaminen sen 2-6 kuukautta. -6 kuukautta. Ja jos kertausharjoituksessa muista on ollut aikaa, niin silloin me puhutaan jo lähempänä sitä kuutta kuukautta. Eli jos meille nyt tulee kriisi, niin merkittävästi meillä on joukkoja ensimmäisiä ehkä siinä kahden kuukauden, siis jotakin ehkä aikaisemminkin, mutta niin, että meillä olisi jonkinlaista torjuntakykyä, niin kyllä se sinne menee sinne kuuteen kuukauteen, jolloin voidaan sanoa, että meillä on merkittävää kykyä Ja siitä eteenpäin sitten yhä paremmin, mutta se edellyttää sitten, että miten yhteiskunta pärjää. Eli jos sinne joukkoja otetaan, niin jonkun pitää tehdä heidän työnsä ja yhteiskunta ei voi pysähtyä. Ja sitten lisäksi, niin kyllähän siis se tulee äärettömän kalliiksi pitää isoja joukkoja työelämästä pois ja heillekin pitää jonkunlaista korvausta maksaa, että heidän perheensäkin sinä aikana pärjäävät. Tämmöisiä ajatuksia tulee sen pohjalta, mitä mä oon näitä amerikkalaisia pääasiassa kenraalia on tietysti vähän muitakin kuunnellut. Ja osannut, että mielestäni lukea vähän sieltä rivien välistä. Ja samalla kuunnellut tätä meidän Suomen keskustelua. Ja mennään siihen tarkemmin sitten myöhemmin. Nythän on esiteltykin näitä lukuja tai sanotaanko näitä ajatuksia, jolla on pyritty kertomaan, että puolustusvoiman valmiutta on lisätty. Ja se on hyvä asia. Kysymys on siitä, että aina pitäisi varautua pahimpaan ja toivoa parasta. Ja se on vakava kysymys. Ei, ei näissä asioissa voi tuudittautua siihen, että nyt on jo tehty näin paljon. Niissä pitää tehdä kaikki voitava. Ja tärkein olisi ennaltaehkävä vaikutus niin, että Venäjä toteaa ja näkee, että Suomessa nähdään valmiuden kohittamiseksi todellista ö, valtavaa vaivaa. Ja kyllähän se tietysti on niin, että järkevää olisi siviiliväestönkin kouluttaminen erilaisiin tilanteisiin ja meidän ö, Ylekin voisi osot lähettää ohjelmia, jotka olisivat koulutusohjelmia jossa varaudutaan erilaisiin tilanteisiin ja kriiseihin. Ja sitten että päästö lähtisi tämmöiseen tarkkailulinjaan, koska ei sitä mikään korvaa sitä paikallista tuntemusta, jotka paikallistimist huomaa heti vieraita ajoneuvoja, vieraan ihmisiä ja tämmöisiä asioita, niin se on ihan korvaamaton. Ei vaikka laitetaan jonnekin vartiomiehiä minkälaisia tahansa seisomaan minkälaisella aseella tahansa, niin se on ihan, että he tunne sitä maastoa todennäköisesti. Tietysti voidaan paikallisia laittaa, mutta se on rajallista, varsinkin maaseudullahan on, alkaa olla väki aika vanhaa, niin ei sinne kyllä 90-vuotiaista, 80-vuotista tai näitä tietysti oli vähän huonoja esimerkkejä, mutta, mutta näin niin ajatuksellisesti, niin todennäköisesti tämmöisten kohteiden suojamiseen kuitenkin suhteellisen joko keski tai nuorempia käytettäisiin. Mutta tosiaan paikalliset ihmiset osaisivat hyvinkin ennustella ja kokea, että nyt siellä on jotain vierasta toimintaa. Eli valmistautukaa tämmöiseen asiaan. Ei se, ei se nyt tarkoita heti, että joka paikkaa isketään ja on sellaista ja tällaista. Mutta tämmöinen toisaalta hysteria ja semmoista, mutta tämä on minulle niin kuin vieras, koska ihan sotilaille, ammattiupseilla, mitään hysteriaa ole mihinkään. He, heidän pitää, pitää ja voivat keskustella haastavistakin asioista, mutta se on tietysti totta, että ihmiset, jotka eivät ole tottuneet tämmöisiin uhkatilanteisiin, niin he voivat häkeltyä ja jopa ahdistua semmoisista asioista. Mutta täytyy muistaa se, että semmoinen terve, tasapainoinen näkemysten esittäminen ja varautuminen on aina paikallaan. On parempi olla liian paljon varautunut kuin liian vähän. Eikö näin ole? Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitäkin tärkeitä asioita, niin älä epäröi. Tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, niin peukuta, minä peukutan teille. Ja tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Sen tärkein olisi, että tämäkin video ja nämä videot leviäisivät. Ja mullakin on tässä nyt jo tänä yönä ilmeisesti muutama tämmöinen tiedustelutehtävä olemassa. Jos ei muuta, niin ainakin unissani varmaan <laughs> suuritan tiedustelua ja monenlaista hommaa. Kyllä se on kyllä kumma asia. Jokainen teistä tietää, että jos on käynyt kouluja esimerkiksi, niin unissa saattaa mennä lukioon tai yläasteelle tai mihinkä nyt sitten kukin iänsä mukana on, keskikouluakin on käynyt monet, niin unissa käydään näitä asioita läpi. Ja kyllähän se tietysti, kun minäkin on kadetti upseeri, niin kyllähän se uniin tulee, että viimeinenkin oli operaatiota suorittamassa siellä Itärajalla ja näin. Mutta ei nämä, nämä on semmoisia asioita, jotka ihan luonnollisia. On ihan luonnollista olla varautunut pahimpaan tai asioihin, jotka ei ole niin mukavia. Ja täytyy olla tasapaino. Ei saa olla tämmöinen tyynnyttely ja semmoinen niin kuin epärehellisyys. Se ei palvele ketään. Ja aina kun semmoiseen syyllistytään, esimerkiksi Venäjän joukoissa nyt ilman muuta, on hirveä tyytymättömyys. Siellähän oli joku puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, oli sanonut, että Venäjä olikohan, taisi olla duumassa, että, että tällainen nyt pitää se valehtelu niistä Venäjän luvuista, että siellä on vain 6000 kuollut ja ja, ja rintamat on mukaan, Venäjät sitkeästi taistellut ja kaikkia, niin kuin minullekin yrittävät jotkut esittää. niin tämä Duuman puolustusvaliokunnan puheenjohtaja sanoi, että se tällainen valehtelu ja väärien tietojen esittely, se ei palvele kuin Venäjän vihollisia, koska Venäjä joutuu naurun Koska jo ihan kuvista näkee tankkeja ja kalustoa, niin on ihan riippumattomista lähteistä. Ja että Venäjän tappiot on aivan sitä ruokkaa suurin piirtein, kun on puhuttu. Ei mitään kuutta tuhatta, vaan vähintään kymmenkertainen 60 000, mutta se todellinen luku lienee vieläkin korkeampi. Ja sen takia meidänkin pitäisi puhua rehellisesti ja nähdä ne asiat niin kuin ne on. Semmoinen rehellisyys ja tasapainoinen asioiden käsittely kuitenkin tuottaa parhaan tuloksen. Suomalaiset ovat ihmisiä, että kun heille rehellisesti kerrotaan jotakin, niin he siihen sitten myöskin vastaavat. Ja yksi on se, että kyllä meidän turvallisuuspolitiikka kokonaan, turvallisuus vaatiisi paljon suurempia satsauksia, mitä nyt ollenkaan on tehty. Mutta jäädään näitä odottamaan ja toivotaan, että, että tässä on aikaa odottaa ja ei mitään inhottavia iskuja tapahtuisi eikä eikä suurempia konflikteja. Nythän yleisesti on nämä asiantuntijat, niin kenraalit siellä Amerikassa kuin muuallakin, epäilee, että niin kauan kuin Putin pysyy vallassa, hän käy myöskin sotaa länttä vastaan ja siihen tulee, tulee varmasti liittymään yrityksiä Baltian esimerkiksi miehittämissä, joka tapauksessa valtian, niin siellä olevien venäläisten käyttämä, joka tapauksessa kaikenlaista, heikentämistä. Ja Suomi ilman muuta on osa tätä kokonaisuutta, kun me ollaan siinä Venäjän naapurina. Mutta aika näyttää, miten näissäkin asioissa tapahtuu. Ja aina mielenkiintoistahan tämä elämä on. Välillä tapahtuu täysinkin yllättäviä asioita. Välillä positiivisia ja välillä hyvinkin negatiivisia. Jäädäänpä miettimään näitä ja kaikkea hyvää teille. Ja ja yrittäkääpä tekin levätä ja nukkua. Minäkin tässä ajan kohta mennä lepäämään ja nukkua ja saan nähdä, minkä, mitä sotaa sitten siellä unissani käyn. Mutta niin kuin tiedätte, niin unet on tärkeitä. Jos ei nuku, niin ei voi hyvin. Ja unit, unissa me, meidän aivot sitten kelaa asioita ja joka tapauksessa niin... Mutta niitä on ihmisiä joitakin, jotka ei tarvitse kovinkaan paljon unta. Mun isä tuli täysin viidellä tunnilla, neljäkin tuntia usein riitti hänelle. Hän oli ihan levännyt. Ja kerrotaan tästä möröstä, että hän tulee myöskin hyvin vähällä unimäärällä toimeen. Eli tämmöisiä ihmisiä on, mutta keskivertoihminen kyllä tarvitsee sen varmaan sen 7-8 tuntia voidakseen hyvin. Ja sitten tutkimusten mukaan, jos se uni tulee liian pitkäksi, niin sekin haittaa ja, ja saa ihmisen lyhentää loppujen lopuksi elinikääkin. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan näiden mielenkiintoisesti jänniä asioiden ääressä. Kyllä tässä koko ajan tapahtuu ja koko ajan jotainkin sellaista, mikä panee meidät miettimään. Käytetään näitä aivoja, mitä meille on annettu. Kiitos teille paljon ja kaikkia hyvää. Hei hei.